No niin, täällä taas. Tehdään vähän roskia laatikoihin. Siinä on laatikollinen roska. Täällä on energiajätettä. Heitetään se tänne. Heitetään koko laatikko. Heitetään koko laatikko tänne. Noin. Sitten lähdetään viemään tyhjät pepsipullot kauppaan. Sitten Jako eilen sanoi, kun tyhjensin noita siliruukkoja. Miksi ne pitää sinne kukkapenkkiin? Miksi ne voi laittaa bioastiaa? Ei tää nyt mikään kukkapenkki oikein ole, että kyllähän nää on paljon helpompi kipata tänne. Siellähän ne menee lannoitteena nää siliruukujämät. Täällä näin. Ja paljon helpompi kipata se ruukkukin tonne, kun tonne jäteastian pohjalle, mistä sitten joudut kaivelemaan niitä muovinosia ruukusta. Muuten se on niin sottasta hommaa, jos niihin rupee käsin koskea silleen kaapimalla. Joo, oli taas kommentti. Tääkin suunniteltu päin persettä. Joudut tuolta kiertämään. Miksei toskii voisi olla oveen, niin pääsis suoraan tänne. Nyt joudut tuolta kiertämään. Vai mitä? Suunniteltu huonosti tää systeemi. Miksi tuolta joutuu kiertää tuolta? Miksei tästä voi päästä suoraan tonne vaikka? Taas tuli raheja. Raheja tuli taas köyhälle. Joo, on tää jotenkin hölmö rakennettu tällään pömpeli tähän eteen, ettei pääse pullonpalautusautomaatille silleen niinku suoraan joudut täältä kiertämään. Tosta vois niinku päästä lähinnä oikaisemaan, se olisi ihan jees. Mut ei pääse. Tällainen on tämä S-marketti. Huh!
Hoho. Hoho, hiki tuli taas. Enemmän tulee hiki kauppareissulla kuin 40 minuutin kuntopyöräilyssä. Siinä nyt ei oikeastaan tuu hiki välillä ollenkaan, kun tuulettimet ympärillä. Mut joo, nyt on viikonloppu hommat tehty, eli käyty kaupassa. Mitäs sitä ostettiin? Kevyt maitoa, eli maitojuomaa. Se on ihan yhtä hyvä puuron tekoon. Ja tietysti virvoketta pitää olla. Yksi pullo olisi vielä tossa. Nyt pärjätään taas viikonlopun yli ainakin. Joo. Tuskan hiki. Nyt kun on vielä sokerit pilvissä eilen. Ennen nukkumaan menoa jotain 11 aikaa, niin rupes sokerit olemaan 4,5, niin oli pakko ruveta syömään, niin vedin ihan vähän vedin kaurahiutaleita. No, aamulla olikin sokerit sitten jo, Libres näytti 19, niin verestä mittasin, se oli joku 15,6, ettei nyt sen ylempään ollut, mutta en paljon syönyt, niin heti hyppäs. Periaatteessa olisi varmaan tarvinnut syödä ollenkaan. 26 euroa meni näihin. En muista paljon tuli muutamasta hylsystä. Pari euroa, tuliko euro ainakin. Joo, tällaiset pienet normaalit herkut nyt tuli ostettua viikonloppuun. Omenoita, porkkanoita, syökää terveellisesti niin kuin Laslo tekee. Sitten siinä on Nallen pikahiutaleita taas lisää. Ja maitoa pitää olla, muuten se ei ole hyvää toi puuro. Velli, löysä puuro. Pistää puolet vettä ja puolet maitoa. Sitten täytyy herkutella niin tätä parasta jäätelöä. 3 pakettia, enempää ei raskinut ostaa. Tällä paketti minä aina yhtä on yksi annos tällainen paketti. Joo. Hiki tuli. On hiostava keli. Hiostava ilma on.